No niin, tervetuloa meikäläiseen ensimmäiseen videoon. Tänään olisi aiheena tehdä vähän Kawasakia uusinta hankintaa. Ja tää on siinä mielessä vähän tyhmä alkaa kuvaa tässä vaiheessa, kun tosiaan viikko sitten on ton hakenut. Ja on vähän kerennyt tekemään siihen kaiken näköistä, mutta katsotaan, jos tulisi jotain kontenttia aikaa, että aletaan tässä vaiheessa projektia kuvaamaan. En mä nyt siihen ihan hirveitä ole kerennyt tekemään. Joo, meikällä on vähän kettoviritys tossa ton mikin ja GoPron kanssa. Ne on tossa tikkaissa tällä hetkellä kiinni. Katsotaan, että saadaanko ne esitelty yhtä, saadaan pidettyä kädessä tätä settiä. Ilman, että kuuluu hirveetä vitun kohinaa. No niin, meikällä on nyt tää kamera ja mikki kädessä. Mä koitan olla hieromatta mikkiä, ettei kuulu hirveetä ääntä. Mutta joo. Tässä on tää meikäläisen Kawasaki ZX9R, vuosimallia 95. Voi herättää mielipiteitä, mutta tästä olisi tarkoitus tehdä, tää on jo valmiiksi aika hyvin rakennettu, mutta olisi tarkoitus tehdä niinku sellainen stunttipyörä ja sit samalla, että sillä pystyisi kadullakin ajelemaan. Sieltä löytyy käppäriä ja kaatumarautaa ja sellaista. Tosiaan optimaalinenhan olisi ollut ZX6R. Se olisi ollut siinä mielessä vähän helpompi vehje alkaa opettelemaan, kun se on sen verran kevyt. Tai sen verran paljon kevyempi kuin tämä. Tää painaa 240 kiloa. En muista oliko kuiva paino vai mikä oli, mutta kuitenkin 240. Kaipa tälläkin nyt jotain tekee. Tosiaan kaatumaraudat löytyy. Sitten mitäs muuta täältä löytyy? Käppäri löytyy, tuohon vaihtuu puristin kyllä vielä. Siellä on sellainen viritys. Mitähän tästä esittelisi? Siellä on moottoria. Kaiken näköistä on vähän riisuttu malli. Et jos olette ikin ZX9R nähnyt niin kuin vakiona, niin nehän on aika paljon muovia löytyy niistä, niin tästä ei tosiaan löydy kuin nämä muovit ja sitten perästä tietenkin nämä muovit. Mitäs mä oon tähän kerinyt tekemään? Häkkiä on pikkasen leikattu tuosta ja sitä on myös kavennettu. Sitten tästä löytyy tollanen, mä en tiedä minkä vehkeen perämuovi tää on, mutta sitä oli kuidutettu, siitä on tehty ton muotoinen. Ja sitten mä tein tähän tän penkin. Siitä on siis tarkoitus, että sieltä tulee sellainen tukirauta tohon noin, että siinä on sit niinku foot hooppi. Tänään olisi tarkoitus hieroa tätä sitten loppuun, eli tuonne tehdään yksi tukirauta ja sitten se rauta tähän näin. Et siitä tulee kestävä. Ja sitten kun se on tehty, niin sitten aletaan purkamaan koko pyörää. Olisi tarkoitus kaikki harmaa hävittää siitä ja maalata sitten varmaan mustaksi. Tankkikin tulee niin kuin kokonaan mustaksi. Näyttää aika sketsiltä nyt, kun siinä on hiilikuituteippi, oli ihan helvetisti, ja sitten kun mä otin ne pois, niin jäi noin liimajäljet, niin täytyy jotain ainetta ostaa, että saa noin liimajämät pois. Adeliinin puristi löytyy tuolta, tohon tulee kans adeliini sitten. Oon ite tykännyt adeliinista ja se on hyvä silloin kun se on uusi. Tässä on niinku ihan pränikkä adeliini, tai jos sellainen väliä. Niin kuin esim. Silloin kun ne on paljon käytetty, niin sit ne välistyy tosi nopea. Tässä samalla kun käytiin hakemaan viikko sitten tää Kawasaki, niin tuli tarttu matkaa tollanen 600 CBR. Mä en oikein tiedä, että mun piti alkuun ottaa, siinä on R6 perämuovi, mun piti siitä tehdä tähän perä. Mutta totesin, että tää perä on paljon parempi alkaa tekemään. Ja löytyi osia tohon valmiina, niin en mä sitten tästä ota mitään, eli tää on meikäläisellä tyhjän panttina. Silloin kun me haettiin se oli 10 vuotta seissy, mutta saatiin käyntiin
Ja nätisti kävikin. Mutta joo, siitä olisi tuo moottori tarkoitus pitää tallessa ja laittaa se mahdollisesti johonkin vehkeeseen. Saa heittää ihan maa ja taivaan väliltä ideoita, että mihin voisi laittaa 600 sen CBR-moottorin. Se on aika iso möhkäle, mutta kyllähän sen nyt pikku sovitteella saa tehtyä ihan mihin vaan runkoon tai vehkeeseen. Mä vähän mietin, että jos se laittais ruohonleikkuriin, mulla olisi yksi hyvä aihio siihen, mutta katsotaan sitä nyt sitten. Tää nyt ei oo ykkösjuttu, mitä me teetään, vähän tällainen side quest. Mutta joo. No niin. Ei muuta kuin aletaan purkaa tästä perämuovit pois. Tai oikeastaan purkamaan sen. Ottaa noin. Yes. Nyt on purettu. Sitten aletaan tekemään tähän sitä rautaa. No niin, meikäläis tällaisen jämäpalan näistä vanhoista raudoista. Mä oon tehnyt tällaiset raudat on tehnyt tänne. Ja tää on oikein hyvä. Nyt täytyy vaan merkkaa, että mihin kohtaan tää tulee. On tollanen sopi. Oho. No niin, sehän on oikein hyvä. Nyt meillä on tässä palikat. Tosiaan näin olisi tarkoitus. Näin se pitäisi hitsata. Joo, ottaa tosta penkki irti ja kiinnikkeet irti ja tolleen. Sitten tässä olisi niinku tää idea, että tuohon tulee rauta tolleen. Sitten tänne tulee tukirauta, niin että käytännössä tässä on vaan muovipohja näin, ettei tää muovi kestä mitään, jos siinä seisoo. Et jos mä tässä pelkästään seison, niin antaa nää kiinnikkeet kyllä periksi tästä, niin mä teen tuollaisen raudan siihen, niin meikäkin kuitenkin melkein 100-kiloinen ukko, niin kestää sitten meikäläistäkin tää. Vedetään täpit ja katsotaan, että minkälainen tulee. Vähän se istuvuus on kyseenalainen, mutta no, ehkä se. Kyllä tää taipuu tää materiaali toivottavasti sen verran, että saadaan sinne vielä paikalleen tää penkki. Sitten pitäis tää vetästä täpillä tuohon kiinni. No joo, kai se hyvähän se on varmaan ehkä. Katsotaan. Juu, kävin tekemään pikku testin tossa. Niin tohon tarvii, tässä on itse asiassa valmiina. Tää on oikein hyvä, tehdään tohon pieni jatko. Ei tuu ihan tähän päälle silleen miten haluaisin, tehdään pieni tolla jatko tohon. Se on oikein hyvä, en tiedä näkyykö itse takia. Joo, sehän on oikein hyvä. Tollain se ei tuu tästä yli. Se on tärkeä. Se on siinä, se on sellainen. Tehdään pieni istuvuustesti ennen kuin hitsataan kokonaiset saumat tonne noin joka paikkaan. Joo, se on oikein hyvä. Penkki irti ja sitten siistitään reunat ja vedetään kunnon saumat, niin sehän on hyvä. No niin, siinä meillä on valmis tuotos. Ihan ok saumaa sai huomioida, että mä hitsin ekan kerran tolla ja sopii nyt. Joo, katsotaan, meneekö tää meidän penkki enää tähän mitenkään päin. Sehän on oikein hyvä. Se on kun ammattimies tekee. Katsotaan, laitetaan tää perämuovi nyt paikalle ja katsotaan. Millainen siitä tuli? Se se taitaa se ehkä suorassa olla. No niin, en tiedä mihin vaiheeseen jäin. Joo, tässä on nyt tää penkki, se on about suorassa siinä. Katsotaan jos me saan näytettyä. No niin, sellaisia tulee. Tohon tulee päällystä ja näitä nurkkia tästä
ehkä täytetään sitten jollain ja katsotaan vähän, hierotaan muutenkin paremmaksi mut siinä on nyt toi rakenne aika hyvin, jos saa kiinni mitä sillä haetaan. Niin. No niin, siinä on nyt perämuovi irrotettu. Siinä nyt näkyy aika hyvin rakennetta. Siellä on hyvät saumat, ei nyt kuvata niitä. Ja nyt tässä ei ole sitten muuta. Toi on käytännössä nyt maalaus valmis ja toki kaikkia nurkkia ja kaikkia vielä hiotaan ja tolleen, mutta... No niin, siinä oli tosiaan nyt ehkä ekan videon verran materiaalia, niin katsotaan, että jos seuraava video sitten aloittaa purkaa näitä kaikkia paskoja tosta pois. Tää on vähän lähinnä tällainen kokeilu, että miten lähtee ja että osaanko mä editoida enää ja kaikkea tollasta mikkitestiä sun muuta. Joo, keväällä vois sit mietiskellä noita niinku ajeluvideoita sun muuta tästä, mutta joo, ehkä sitten tulevaisuudessa tulee jotain autokontenttiakin heti kun löydetään joku mielenkiintoinen auto ja sellainen aikaa jotain mielenkiintoista tekemistäkin, niin ei oo pelkästään tätä mopojen ropailua. Otetaan vielä loppuun tosta noin nopea testi, että kestääks tää meidän rauta. Kai kestää se. Oikein hyvässä asennossa on vielä. Niin heitä kommentteihin, että mitä mieltä oot ja mitä pitäisi parantaa ja minkälaista sisältöä haluaisitte nähdä. Ja eipä siinä sen ihmeempiä, että joo, palaillaan seuraavassa videossa.